menee tosi hitaasti. Tosiaan kääntyi tuo toisin päin. Tää antaa periksi tää peltinen. Pysy siellä. Tää sitten liian tiukka. Mistä sen tietää painuuko sitä liikaa koristusta niille kunnottamisille? Ei mistään. Että ne menee länään. Ettei enää löpsötä. Ei se muuta tarvitse. Täällä on joku ihan kammottava tämä pirikellovirikys. Täällä on tämmönen palka. Valmistaa. Oh, miten on pääsee ylös täältä? Näin. Tehot täysille. Kamera käy. Ei pitänyt. Ei riittänyt. Pitää ottaa vauhtia enemmän. Peruut taaksepäin. Katsotaan pääsenkö mä tuosta reunasta. Peruutusvaihde. Jalatkin sotin. En mä pysty. Pakki ei toiminut. Joo, tulla vaan. Tähtään on keskellä. Keskelle vaan tähtää. Apua! Mitä nyt tehdään? Jäin mäkeen. Jäikkö nalakki? Mä tuun pois kyydistä ja työnnän tämän tästä. Sulittu. Onneksi tämä jarru pitää tämän tässä ylämäessä. Noin.
Toikin tuijotti niin pitkään, että mitä ne sinä oikein tekee. Tulee kohta kolareita. Niin tulee, kattelevat tänne päin liikaa. Mutta eihän mä pääsen ajamaan lujaa, kun sä olet tollain kävelyä. Mulla on ykkönen vaihe, kun mä osaan vaihteita, kun mulla on väärässä käsi. Pitäisikö sun vaan jäädä tähän seisomaan ja mä ajan tuolta ohi? Joo, ajetaan nyt, mä sain vaihdettua. Jos mä tuun perässä ja ohitan. No tuun perässä ja ohitan. Pelaanpa niin, että